Jukka Tammi oli tämän ottelun sankari maalivahti, eikä suinkaan ensimmäisen ottelu. Sulla oli varmaan ikisin päivä tänään. Muistatko tämmöistä vastaavaa? Ei, en muista. Voi sanoa, että ei mulla niin hikinen päivä ollut, mutta näin tärkeitä matsia. Siis viittasin vasta rupeaa nyt tajua, että mun mielestä tärkeä se loppujen lopuksi oli. En mä itse ennen peliä ruvennut niinku havittelemaan mistään, että mä uskon, että ne olisi ollut sen verran parempia, mutta ei. Kyllä me laitettiin kampuihin koko ajan niin paljon kuin vaan mahdollista. No miten tämä peli, mitä sä ajattelit? Etukäteen mä ajattelin, voisi sanoa, että mä normaalista poikkeavasti mä valmistaudun peliin. En mitenkään käynyt läpi mitään erikoisesti, mitään noita pelisysteemiä sun muuta. Mä vaan lähdin ihan vaan. Että sillä periaatteella, että mitään ei voida hävitä, kaikki voidaan voittaa. Että sillä on, että ei mitään paineita omalla kohdallani, koska sitten olisi ollut jonkunnäköinen paine, jos olisi esimerkiksi Tanssaksa ja Ruotsi palannut tasan. Ja sitten me olisi viittänyt 9 reikä, niin Neuvostoliittohan voi tehdä semmoisen ihan kuinka vaan. Vai voiko? No, en tiedä, mutta niin. Omalla kohdalta niin mä lähdin siitä, että ei mitään paineita omaa peliin. Eikä niitä varmasti tullutkaan. Sitten Neuvostoliitto pystyi tasoittamaan ja se tuli etukulmasta, silloin oli se Mogilin niin lähes nolla kulmasta, minkä se kaveri ampui. Se oli vähän niin kuin se olisi jotenkin luiskahtanut. Se oli jo sellainen tilanne, että siinä vaiheessa me olin Virtasen Jukka oli siinä edessä. Mä en nähnyt yhtään, mistä kiekko olisi on tullut. Ja mä rupesin just sillä hetkellä, kun hän ampui, niin mä rupesin katsomaan, että onko siellä miehiä jossain keskellä, että on hänet syöttää. Sitten mä tunsin vaan jalassani tuossa noin, että nyt kolahti ja sitten ei enää ollut mitään tehtävissä, kun mä tajusin äänestä, että se on maalissa. Sitten ei ole muuta kuin, ei auttanut mitään mennä polvilleen, eikä auttanut tehdä minkäännäköisiä liikkeitä, muuta kuin mä itsekseen siinä sättiä itseensä, mutta se mä sitten, että näin sattuu. Eihän se sättiminen mitään auta. Maalivahdin pienetkin unohdukset, virheet tai oli vaikka virheetöntäkin asiaa, niin ne näkyy taululla. Mutta kuinka nopeasti maalivahti pystyy tämmöistä nollautumaan? No, tästä mä pystyn aivan heti. Että mä en ottanut siitä mitään minkäännäköisiä stressiä itselleni, että hitto viekö, mäkö tänne munasin tämän homman. Että mä sitä ajattelin vaan, että kaikki kiinni sen jälkeen. No, kun Eku oli tehnyt sen maalin, niin missä vaiheessa sä tajusit, että tästä täytyy tulla hopeaa? Siinä vaiheessa. Sä olit ihan varma siinä? Aivan varma. Oli semmoinen fiilinki, että ne eteen yhtään. Suomen avausmaalin tekijä Janne Ojanen, sulle oli nämä ensimmäiset miesten oikein kovat kapinat ja sä teit avausmaalin. Tuliko se oikein harkiteen vai menikö se sillä lailla niin kuin pelissä kuuluukin, että vähän onnea mukana? Se oli tosi paljon onnea mukana. Että eikä meillä oli ihan parin hetkellä oli ihan avoimia paikkoja siinä, mutta ei onnistunut. Ja sitten mä menin maalitakse ja heitin sieltä sitten kirveellä munkilla. No, mutta semmosia aina tarvitaan. Mitä sä ajattelit siinä vaiheessa, kun maali oli tullut ja sä olit tekijä? Ei se mitään. Hirveä innostus päällä, että tästä se lähtee sitten. Tämä mahkut nousi enemmän pois. Missä vaiheessa sulle tuli selville, että hopeaa tulee? No, siinä kun Ekku teki sen tokan maalin, niin silloin mä rupesin uskoon vasta, että nyt ei ne kahta voi enää tehdä. No kaikki kaverit tuntuu luottaneen E. Lehtoseen, joka teki ottelun voittomaalin. Ketkä? Kaikki kaverit täällä, ne sanoo vaan, että siinä vaiheessa ne uskoo tähän. Uskoitko itse, että se on ottelun voitto? No. Kyllä, se oli aika lähellä, koska siinä ei monta minuuttia enää jäljellä ollut. No, sä oot tämmöisen kovan päivätyön tehnyt kiekkoilijana, että joku sanoi, että sä oot tullut liian vanhana joskus maailmassa, mutta siitäkin onneksi jo vuosia ja aina vaan varmistuu paremmin. Tapparalaisten peli meni erittäin hyvin, että vielä kaiken lisäksi sä vähän rikoit sen kuvion, kun sä teit sen maali, eikö se ole aina niin, että sä laitureille syötät? Kyllä se yleensä niin on, mutta hyvä näinkin. Mitä sä kun sä teit sen maali, niin mitä sulle tuli mieleen? Ajattelitko, että tää oli niinku hopean alku? No kyllä, varmasti joo, koska meillähän olisi varmaankin riittänyt tasapelikin jo hopeeseen, että sen takia tuskin olisi enää kahta siinä tehnyt ja onneksi ei tehnyt yhtäkään. Oletko muuten tyytyväinen kisoihin ja tähän omaan pelipanokseesi? Täysin tyytyväinen. Mitä tämä merkitsee sulle jääkiekkoilijana? Mä kuitenkin oletan, että sä aiot pysyä Tampereella. No sitä ei tiedä kukaan, mutta
jääkiekkoilijana sehän on hieno saavuttaa olympialaisissa mitalli. Varsinkin kun tämä oli Suomen ensimmäinen, niin sitä suuremmalla syyllä vielä. Raimo Helminen, sulla jäi 2 viimeistä peliä pois. Kuinka paljon sä jännitit enemmän siinä kentän laidalla kuin kentällä, kun pojat pelasivat tätä 2 Neuvostoliittoa vastaan? No huomattavasti enemmän sitä aina katsomassa jännittää kuin itse pelatessa, mutta tässä sinänsä ei ollut kauheeta, koska mitalli oli varma niin kuin. Mutta kyllä se näytti, kun Tammi pelasi hyvin koko ajan, eikä Neuvostoliitto päässyt karkuun eikä mitään, niin osa aina enemmän ja enemmän jännittää, että ne voittaa. Onko sulla yllätys itsellesi vai pitkö ihan luonnollisen? Sä oot Pistepörssissä paras suomalainen ja pelit menivät erittäin hyvin. Sä teit myöskin kovasti töitä, että ne maalit ei tulleet mistään turhasta. No kyllä, mä määrätyllä laudotin itseltäni, että kyllä mun tolla tasolla pitää pystyä pelata. Missä vaiheessa sulle selvisi, että hopea tästä tulee? Uskoitko siihen, kun Erkki Lehtonen teki Suomen johtomaali? Mä uskoin aikaisemmin jo, ettei ne, kun tasapeli olisi riittänyt hopeeseen, niin kyllä mä uskoin, että Suomi pystyy pitämään hyvin. No, sulla oli Esa Keskinen kova päivätyö tänään. Sä joudut venäläisten kanssa aina aloituksiin. Minkälaisia venäläiset on aloittajina muita vastaan? Tuntuuko siltä, että niillä on voimaa enemmän tai mikä tekee niistä parempia? No kyllä niillä tietysti voimaa on enempi ja tilanne nopeutta, ja niissä aloituksissa on paljon tärkeää se, että sä pelaat tasapeli, niin saako sen oma porukka vai vastustaja, että kyllä mä näen, että ne on aivan hyviä aloittajia, mutta mulla onnistui monta kertaa tänään aloitukset, että se oli ihan niin onnistui, joo. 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 Minkälainen tapa sulla on sitten aloituksen jälkeen pelata, sä pelaat taaksepäin aloituksen, niin onko teillä joku määrätty kuvio, millä se lähtee pyörimään? No on meillä sovittu kuvio yleensä. Mä lähden aina pakkien tasosta hakemaan sieltä alhaalta avausta. Sen jälkeen ensin mä katson, että se mun oma mies se aloittaa ja jää pois, että mä pelaan sen ensin, yritän pelata pois. Et tiedän, että varmasti meillä on itsellä kiekko, sen jälkeen mä lähden alhaalta hakemaan avausta. No miltä susta nyt tuntuu toisena 2 turkulaisesta olla turkulainen olympiahopeamitalimies? No se on tosi mahtavaa, ei sitä oikein voi sanoa kuvalla, että tää on niin hieno saavutus, että tällä hetkellä paras, mitä on urheilussa saavuttanut. No Jarmo Myllys, sä olit tänään sivussa hyvien pelien jälkeen. Miltä susta tuntui, kun Tammi meni laatikkoon? No sanotaan, että Tammi pelasi todella hieno peliä. Mä olin aika väsynyt sen tekkiottelun jälkeen ja musta oli ihan oikea valinta valmentajalta, että heitti Tammi siihen maaliin. Ja Tammi on onnistunut todella hienosti. Onko semmoinen ajatus esimerkiksi, että siinä olisi mahdollisesti niin, että kun pelityylejä katsotaan, niin opitaan aina, että on hyvä vaihtaa juuri tästä syystä? No sanotaan, että niin kuin mä äsken sanoin, että valmennusporras teki ihan oikein liikkeen, niin heitti, että mä olin aika väsynyt. Varmaan ne huomasi sen, että mä olin väsynyt ja heitti tuoreen miehen kehin ja se onnistui tänään todella hienosti. Ja sulla on ollut pitkä matka jääkiekkoilijana. Mä en tiedä, ehditsä Savonlinnassa aloittaa Puistokadulta vai oot sä... Jäähallin kupelta, että mä en oo sitä Puistokadulta aikaa nähnyt varmaan eteen. Hyvä, sä oot siis sieltä Talvisalonmäeltä ja Kallion sisässä suurin piirtein tämän oppinut, mutta se on aika pitkä matka tulla olympiahopeamitalimieheksi. Mitä sä itse siitä sanoisit? No kyllä se on ollut pitkän työn takana tää kyllä homma, että se on niin vaikea tällä hetkellä sanoakin, että se on ollut kovaa työtä. Mä oon halunnut huipulle. Ja kenties, mä en ole vielä huipulle päässyt, mutta mä oon aika lähelle päässyt nyt sitä. Mutta kyllä vielä tavoitteita riittää eteenpäin tästä.